sieltä löytyy. Keskimäärin 7 maalia per matsi joukkue tehnyt tällä kaudella. Ja toimitaan heti tuosta ykköskentän laidasta, 23 Joakim Lund, 17-vuotias pelaaja. Pelasi viime kaudella jo divaria silloin 16-vuotiaana. Ja iski hyvät tehot. Nyt kun tulee sitten ensimmäinen katko, sen ottaa Hyytiäinen. Stenfors. Otetaan vielä. Katsotaan tämä tilanne. Kyllä selkeästi, että vähän niin kuin annettiin ehkä ymmärtää, että kuvio kuoli jo, mutta... No nyt tulee sitten todella kaunis maali. Hyytiäinen syöttää Havia viimeistelee. Siinä pelattiin Tiikerit puolustus niin ulos, kun vaan yksinkertaisesti tuollaisella hitaalla hyökkäyksellä pystyy. Forsman, mutta laukaus painuu oikealta ohi. Hyytiäinen paine jatkuu edelleen siellä Tiikerit päädyssä. Hyytiäinen, Sokka, erinomainen syöttö ja kaunis maali. Havia iskee tähän ottelu toisen maalinsa. Sokka tarjoilee syötön ja ainakin nähdäkseni Havia siellä maali edustalla vielä pallon osuu. Vähän tuommoinen maali ihan kuin oltais reeneissä oltu ja vähän neppaille sinne takatolpille. En oikein kerennyt näkee, että oliko Tiikeri. Puolestaan siivoaa 10 sekuntia vielä Hyytiäisen rangaistusta jäljellä. Stark, Lund. Lundilla on erittäin kova laukaus ja sieltä se lähtee. Hyvä on Savosen torjunta jälleen. Ihan kohtalaista ylivoimaa kyllä mielestäni Tiikerit tässä esittää. Et siellä on ihan hyvin haetaan laukauksia useasti. Ja nyt pallo menee myös maaliin. Kuisma pommittaa sieltä puolesta kentästä ja hyvin pelannut Savonen joutuu antautumaan. Joo, siinä taisi vähän käydä niin sanotusti huonoa tuuriakin, että ei nähnyt yhtään mistä pallo tuli ja peitti kyllä suurimman osan maalista, mutta jotenkin sieltä luikahti maata pitkin, et harmittava maali tietysti. Ei tule, sieltä lähtee Rihun laukaus, sen peittää hyvin Havia. Stenfors vaikeuksissa, Hyytiäinen. Ajan siihen keskustaan, vähän ahtaisen paikkaan, ottaa hyvin kontaktin vastaan, mutta nyt häneltä ristään pallo Laine. Laine harhauttelee ja pääsee vetopaikkaan ja tekee maali. Siinä Stenfors myy nyt itsensä liian halvalla ja 2-2 tasoittaa Tiikerit tämän ottelun. Siinä oli Hyytiäiseltä ehkä vähän tuommoinen turha haasto jopa. Ja ei sen lisäksi edes suorittaminen ei ole ihan niin hyvällä tasolla, mitä varmasti Perttu haluaisi. Hämäläinen ampuu kaukaa ja sitten tulee kyllä todella kaunis ohjaus Järviseltä, mikäli hän tuota oikeasti yritti. Ehkä tällaista maalia tämä ottelu kaipaa. Hämäläinen pommittaa puolesta kentästä ja niskallaan ohjaa Järvinen pallon maali. Vähän veikkaisin, että vaikka Järviselläkin on pitkä ura takana ja useampi erilaisia maaleja tehty, niin nyt tuli kyllä ensimmäinen kerta, mitä selällä tai niskalla pääsi ohjaamaan. Tästä tulee todennäköisesti aika maukas pyöriteltävä. Katsoiko ihan väärin vai jäikö kakkosketju tuosta rotaatiosta välistä pois? Reagoitiinko nyt vähän kuitenkin tähän näin, että miten peli on sujunut? En ole ihan varma. Seurataan tilannetta. Voi olla, että tässä erässä ei enää hirveästi ehdi tosiaan. No, seuraavaksi se nähdään sitten. Kakkosen vuoro on tulla. Hyytiäinen kokeilee ja ampuu pallo maaliin. Siitä ei kauan mene Järvisen maalista, kun Hyytiäinen iskee tähän nyt avausmaalinsa. Tähän matsiin 18.43 pelattu toista erää ja 4-2 johtoon siirtää Hyytiäinen FPC:hen. Joo, Janille erittäin tyypinen maali, että pitkällä syötöllä sitten laitaa pitkin ja siitä iso kantti ja todella hyvä laukaus on Hyytiäisellä. Ja vastahyökkäystä Hämäläinen sitten huolimattomasti hänen syöttönsä katkaistaan. Saa nyt vähän Hämäläinen jäänyt aski. Hyytiäinen siellä odottaa, että koska pääsee kentälle. Hämäläinen siellä pelaa erittäin pitkää vaihtoa, en tiedä kostautuuko se sitten tuossa, mutta kolmannen maalin iskee kuitenkin Tiikerit ja tulee maalin päähän. Joo, kyllä se taisi vähän kostautua ja ei ollut ehkä ominaisin paikka Miikalle siinä puolustaa, että Sokka joutui kertalleen huutamaan, että sen on paikka, mutta ei siltikään löytänyt omaa äijää siitä.
taisi paikka käynnistää hyökkäystä. Hyvä syöttö Hyytiäisellä. Laidassa olisi Raitteja. Hyytiäinen lähtee itse kantamaan ja nyt tekee sitten ammattimiehen maali. Hyytiäinen tervehtii sinne vielä katsomaan. 5-3 johtoon vie Jani Hyytiäinen täppeeseen, kun 12.52 on pelattu kolmatta erää. Joo, taisin tuossa eka Hyytiäisen maalin kohdalla todeta, että aika perusmaali, että laitaan pallo ja sieltä pieni kantti. Ja taas samanlainen ratkaisu, että tuossa nähtiin ehkä se ero, mitä monen muuhun vesipelaajan nähden, niin Jani ei lähtenyt väkisin hakemaan sitä boikkaria tai syöttöä takatolpille, että otti 1-1 voito omasta äijästä ja sitten katso, missä oli tilaa ja laittoi pallo sinne. Siinä on hyviä juttuja, mutta väitän, että ykkösketjukin pystyy vielä paljon parempaa tämän kauden aikana. Härkönen ampuu kaukaa ja pallo menee maaliin, johonkin se osuu siinä matkallakin vielä. Mutta katsotaan, kenelle maali merkataan. Härkönen joka tapauksessa laukauksen matkaan lähettää. FPC siirtyy 6-3 johtoon. Nyt FPC on jotenkin tämäkin maali tuli vähän niin kuin varkain, vaikka peli ei varsinaisesti toimi, niin jotenkin se pallo vaan sinne maaliin menee. Joo, siinä oli hirmastu mielestäni ihan hyvin maskissa ja saiko ehkä jopa ohjattua. Oli tosi vaikea nähdä tästä kulmasta, mutta siinä Härköseltä ihan järkevä toimitus sinne ja ei nähnyt. Kyllä se Härköselle tuo maali merkattiin. Urpuselle siihen syöttöpiste. Hyytiäinen kertaa maaliin. Ottaa siinä Hinttaniemen osuman itsensä ja sitten on kova painia siellä akselilla. Hyytiäinen, Hinttaniemi. Hyytiäinen heittää maali edustalle ja siinä mielestäni pallo kyllä käy maalissa. Kyllä se sitten lopulta myös puhalletaan havia. Siinä tuulettaa, iskee hattutempun täyteen. Vaikka siinä tuomari on hyvin sijoittunut, niin ei ensiksi näe tuota tilannetta. Vieläkö tämä sitten otetaan pohdintaa vai mitä tässä nyt oikein mietitään? Vai Hyytiäinen taisi siinä sitten muutaman valikoidun sanankin tuomarin suuntaan vielä antaa. Joka tapauksessa Havia iskee hattutempun täyteen. FPC siirtyy 7-3 johtoon. Joo, siinä Hyytiäinen voitti aika puhtaasti oman kaksinkamppailun. Ja sitten sen jälkeen, kun oli voittanut omansa, niin Havia lähti maali edestä paikkaamaan. Ja Jani haistui sen hyvin ja laittoi aika tyhjää tonttia Havialle. Et kolme maalia Havialta tänään ja kaikki aika tyhjää rysää metrin päästä maalista. Voitko pallossa. Pyöräyttää takaisin omaan päähän Stark. Hinttaniemi, Lundon siinä keskellä. Iskanios heittää poikittain ja kaunis maali Stark sen tekee. Iskaniokselta kaunis poikittain syöttö ja viimeistely on myös hieno. Joo, siinä oli todella hyvin pelattu. Maltilla Iskanios kattoo, antaa yhden hämysyötö siihen ja sitten poikkari ja laadukas laukaus myöskin. Ja menettää sitten pallo siellä maalin takana. Nyt tässä ei kyllä kovin monta sekuntia palloa pystynyt FPC pitämään. Iskanius ja saman tien tulee sitten erinomainen paikka kyllä Tiikereille. Vielä sinne maali edustalle ja Lund iskee nyt sen avausmaalinsa tähän otteluun. Ja Tiikeri tulee kahden maalin päähän, kun 16.51 on pelattu kolmatta erää, joka on sitten aika myös Kytöhongan ottaa aika lisää. Joo, mielenkiintoista olisi kuulla että jälkikäteen, että mitä tuossa Tiikereiden aika lisää aikana FPC:n puolella puhuttiin, että Kytöhonka nyt selkeästi ei ole tyytyväinen ja käy pelaajille vielä kertomassakin vähän, että mikä on homma juoni täällä. Loippo, saa ottaa pallon rauhassa haltuun. Lund on siellä päädyssä. Stark, nyt on Hinttaniemi siinä keskustalla. Erinomainen syöttö ja jälleen sieltä tulee maali. Tällä kertaa se on Iskanius, joka tekee ja Stark syöttää. Ja kuten tuossa Hannes sanoi, niin onpa kyllä todella hyvin hallussa tämä 6-5 vastaan pelaaminen Tiikereillä. Joo, tuossa jo aikaisemmin mietin, että Iskaniuksen peliä tässä on niin kuin todella mukava katsoa jotenkin. Tai keltasi silmi ei niin mukava katsoa, mutta todella maltilla pelaa tuolla omalla puolellaan ja vaikka tulee vähän painetta lähelle, niin koko aika pää ylhäällä katsoo, että missä on tiloja ja vielä. Ja Starkilta todella nätti syöttö ja odotin jopa vielä, että olisi vielä tullut takatolpalle toinen syöttö siinä kun Iskanius on aika hyvin tykännyt jakaa, mutta tällä kertaa lähti itse vetämään. Ja on onnistuneesti näin. Minuutti jäljellä peliä vielä ja kolme maalia on onnistunut nyt ilman maalivahtia tekemään Tiikerit.
Stark, nyt sitten tulee huolimaton syöttö Starkilta, ja siihenkö sitten Havia ratkaisee, tekee neljännen maalinsa tähän otteluun, ja se tulee kyllä FPC:n kannalta todella tärkeään paikkaan, jopa yllättävä virhe nyt Starkilta, niin hienosti kun hän on pelannut tämän 6-5 vastaan tilanteen, niin nyt sitten maltti ei riitä, toisaalta Havialta hyvin haistettu tuo syötön katto. Vielä minuutti aikaa, yksi maali enää, ja periaatteessa niin kuin oikeasti oli sitä aikaa, niin nyt ei sitten maltti riittänyt enää. Pallo jää siihen maali edustalle Hyytiäinen, ja Hyytiäinen kun tekee sitten tässä myös neljännen maalin, vai tarjoileeko Havialle viidennen kassin? Kyllä, Aleksi Havia viimeistään nyt sitten katkaisee Tiikereiden selkärangan, ratkaisee tämän ottelun. Ja viisi maalia on tietysti kova saavutus yhteen divariotteluun. Aleksi Havia sen tekee 19.42 pelattu, ja 9.6 johtoon siirtyy FPC. Joo, jälleen kerran kuusi maalia omia, ja Savonen pelannut aivan erinomaisen peliin. Siihen tämä ottelu päättyy. FPC:lle 9-6 voitto hyvin erikoisen matsin jälkeen. Ei missään nimessä valmistaudut. FPC-pelitiikerit oli parhaimmillaan todella hyvä, mutta ei vaan onnistunut maaleja tekemään. Savosella hyvä peli, tietysti FPC-maalilla. Joo, Savosella erinomainen peli. FPC-1 oli silloin, kun tarvittiin, niin erinomainen, mutta jopa sanoisin, että odotan vielä paljon enemmän tässä jatkossa. Jatkossa ja nyt todellakin kakkos- ja koloskenttään, niin jotain tehoja kaivataan, että mielenkiintoista nähdä, että lähdetäänkö vielä hakemaan samoilla kokoonpanoilla kemiaa vai haetaanko sitten jotain uutta kokoonpanoilla.